Morjentis! Me olemme nyt muuttaneet ja tämä on uusi kotia. Nyt meet uuteen kouluun ja oot jo myöhässä. Heippa! Mitä? Mä oon myöhässä? No voi vittu! Mä tarvitsen vaatteet! Jääkaappi! Vaatekomero! Auki! Ani, mulla on jo vaatteet. Sitten kouluun! Uuteen kouluun! Jee! Tää uusi koulu, täällä on tosi paljon ihmisiä, mä en tiedä mistä mitään. Täällä on kai lokerot, mä en tiedä mitään. Hei, kuulitteks te, että tuli joku uusi tyttö? Joo! Me pitäis opettaa sille, että kuka hallitsee tätä paikkaa. Niin! Koska meillä ei ole vittu bitch! Näytä! Hei! Oos tyttö! Sä oot ihan vitun tyhmä ja ruma. Sulla on ihan vitun rumat vaatteet. Sulla ei oo mitään Gucciä niinku meillä. Meillä on Gucci ja Supreme ja... Sä oot ihan nolla. No ja just kirpparilta. No sun vaatteet kirpparilta. Ja me vaan haluttiin tulla sanoa, että me johdetaan tätä paikkaa, joten sun on turha olla täällä. Ja mun isä on Rexi, joten mä voin tehdä mitä vaan, eikä sitä kiinnosta. Haha, sitä vittu, sä oot paska! Niin. Hei, älä väitä noista, ne on aina ihan hirveet bitchejä kaikille. Ollaanko parhaat kavereita? Ollaan vaan! Mitä luokkaa sulla on, eikö siis tunti? Mä oon kai saman luokan kuin sä. Mennään luokkaan. Hei, kultsi! No hei, babe. Siis oikeesti näet sä sen uuden tytön, sä aivan kamala! Okei. Okei. No niin, oppilaat. Meillä on tänään uusi oppilas ja minä haluan, että kaikki käyttäytyvät hyvin häntä kohtaan. Ja hän tulee täältä. Hei, homo, missä sä oot? Mä oon tässä. Kiitos. Joo, hyvä, hei hei. Tässä on uusi oppilas, Toby. Hänelle pitää olla kilttiä, joten joo. Sinä, vitsin keltainen kissa, sä oot vitun launeri, niin toinen tulee istu sun viereen. Okei. Okay. Oh my god, oh my besties! Vaikka Tommy XX! Jee! Joo, tässä on tää ruokala. Joo, niin. Ups! Au! Tahallas! En! Se rikkalasin. Forever for alone! Kaikki mitä mä ajattelin. Riina, se teki sen taala. Mulle kotiin kaverit. Mitä sä haluat? Siis on, mä montu niin sanoa, että se sun vanha kaveri on ihan vitu bitch. No niin olikin. Niin se on aivan kamala. Niin kuin, kukaan ei voisi tehdä sulle noin kuin niinpä. Se. Se on ihan hirveä. Niinpä. Niin olkoon. Haluatko kostaa sille? Haluun todellakin. Tuu mun kavereiden kanssa, niin me keskitytään paras kosta. Joo. No, mitä mä tein? Se oli vaan vahinko ja nyt mulla ei ole paras kaveri. Ja nyt kaikki huolet, mä oon hirveä kiusoja ja tää meni ihan paskasti pepäivä! Voi kun mä rakastan sitä yhtä tyyppiä, onneksi mä pääsen sen kanssa tekemään esitelmää. Oh my god, meidän pitää mennä luontoon. Moi! Sä tulit! Joo, mä tulin, mut niinku pakotettiin. Mut joo, mennään vaan. Joo. Oot sä ihan varma, että me ollaan oikeassa maassa tää paikassa? Joo, on kai. En mä ollaan vitu oksittu. Joo, totta. Mikä vittu tuolla on? Tuolla on paskamaa! Pakkamaa! Kakkamaa! Jee! Kakkamaa! Kakkamaa! Paskamaa! Oh my god! Tää ei ole mikään paskamaa, se on pakkamaa! Ja se on varsin, joten teitä tarvitaan! Okei! Paskamaa puolesta! Okei. Okay. Ei ku oliks se pakkamaa? Noniin! Niin! Noniin! Meidän pitää suunnita
kirjalla sitä kostaa sille vitun tehmälle. Onks sulla mitään ideoita? No, mä nyt oikein tiedä. Joku tosi paha niinku. Joku aivan hirveä. Mä keksin. No? Me tehdään juhlat ja kaikki tulee sinne. Sitten aletaan se lavan edessä, että kaikki näkee. Ihan tämmöinen idea. Tehdään jotain. Kys. Se saa tietää, että se oli virhe heti, mutta se tarjotin mun päähän tahallaan. Niinpä. Mennään suunnittelemaan niitä juhlia. Mä hukun. Mä oon vesillä. Mä söin kissan minttuun, niin mä oon ihan kännissä. Apua! Mä en ollut hammaslääkäri, eikö se on hammaspeikkolääkäri? Tuu takaisin, pikku bitch! No niin, koko luokka! Meillä on juhlat ja kaikkien pitää osallistua sinne. Tai tulla, koska ne on ihan sikamakeet. Wuhuu! Mä todellakin tuun! Kaikkien pitää tulla sinne. Älkää olko luonareita. Mä halusin mennä ton yhden kaa, kun mulla on ihastus siihen. Mut mä en tiedä uskallanko mä mennä kysyy. Minä menen kysymään! Häipykää! Hei, mä tykkään susta, niin haluatko tulla mukaan niihin juhliin? Totta kai mä tuun. Oi jumeen, pus. Kiitos kaikki, kiitos, että tulitte meidän juhliin! Tää on upeeta, no niin, juhlikaati! Sä oot tosi kaunis. Oi kiitos, sä oot komea. Anteeksi, mitä vittua? Sinä olet minun paikaustavani. Miksi se sinä vittu? Minä rakastan häntä. Sinä olet typerä bitch. Hän on kaunis. Sä olet minun paikaustavani, vittu petturi. Sä oot hirveä. Listen up kaikki. Nyt on aika kruunata prinsessaa. Jee. Yeah. Ja tadaan. Tämän juhlan prinsessa on se Toubi hyppädypää, jee! Yeah! Oh my god, mä oon prinsessa! Jumalauta, ihanaa! Eli pitääkö mä sen päähän vai eikö mä sen päähän? Kiitos kaikki, tää on ihanaa, oh my god! Mä oon niin... Oh my god, kattokaa, avaskori meni sen päähän! Vittu luuseri! Vittu seväskori homo! Tverkkosää! Mä en oo enää sun poikaystävä! Mitä sä voin tehdä näin? Ei! Nyt. Tänään siellä bileissä mun elämänrakkaus uuteli jotakuta toista. Tää on ainoa vaihtoehto. Nyt. Hyvästi maailma. Se lentää. Oh my god! Poikani hirtsi itsensä. Hän kuoli. Tämä on traagista. Oh my god! Kuulitsä, että se yksi hirtti itsensä? Joo, kuulin. Se on niin ihanaa, että se hirtsi itsensä. Niin, se on niin ärsyttävä. Tähän onneksi, että kuolit. Juhlat. Nyh. Kaikki pettää mua. Mä oon yksinäinen. Nyh. Apua. Toi yksi kusipää rakastaa mua, koska mä oon Slenderman. Ja mä en pysty nirhata sitä. Slender! No! Mä en halua sun kaivo! Sä et oo mun vaimo! No! Pusi. Isä, tulin himaan! Okei, et kai oo tehnyt tänä iltana mitään pahaa. No en, no ehkä vähän. No ei saa haittaa, olethan sinä rehtorin lapsi, oma rakas tyttäreni. Niinpä! Miks tää on isä tytär rakkautta? Älä kyseenalaista sitä. Muhaa!
olen uudessa saarellen paras, koska kommunisti rulaa vitun kapitalistit. Oh my god! Mulla on vitsin muhkea perse, niin kuin tästä näkyy. Mulla on upea perse. Mulla on poika nimeltä Venäjä ja me tykätään vodkasta. Ja Venäjällä on littana perse. Tähän on hetero. Mä oon homo. Ai ootko? Homot on kivoja. No niin, poika, mennään pussailemaan. Mennään sänkyyn. Nyy. Kaikki päivä on mennyt perseille. Ja Venäjäkin on mennyt sänkyyn. Ja mitä tästä opimme? Älä hanki kavereita. Kaverit on perseestä. Sulla on yksinäisiä päiviä. Oot vitusti loneri. Ja vanhat petsivirjoit on kultaa. Vanhojen petsivideoiden muistolle. Jit. Jee. Pus. Arvaa, se on sun sorve. Oh my god!